Hei! Ootko sä ikinä funtsinut, miten ihmeessä Suomen pohjoisessa pystytään viljelemään yhtään mitään, vaikka täällä voi olla 30 astetta pakkasta talvella, ja minkä takia speltti soveltuu niin hyvin luomuun? Se selvii sulle seuraavaksi. Koska Pirkkalan tila on luomutila, emme käytä laisinkaan keinolannoitteita tai kemikaaleja viljelyksessä. Siksi hyvä viljelykierto pellolla on kaiken onnistuneen viljelyn perusta. Pirkkalassa viljellään muun muassa apilaa, jolla saadaan sidottua ilmasta typpeää maahan. Apila myöskin parantaa huomattavasti maan humusta, koska se on syväjuurinen viljelykasvi. Ja kuten kuvasta näkyy, niin maaperä ja isäntä tykkää sitä niin kovin, että sinne tulee jo sydämiä pellolle. Hyvän typensidonnan jälkeen maa käännetään ennen kylvöjä. Speltti kylvetään normaalisti elokuun lopulla tai syyskuun alussa. Ennen talven tuloa speltti tulee hieman pintaan ja tekee muutamia sivuversoja. Nyt tullaankin siihen Suomen kylmään talveen, joten korvat hörölle. Suomessa tosiaan voi olla se 30 astetta pakkasta tai jopa enemmän, mutta onneksi paksu lumipeite suojaa spelttiä, kun se talvehtii. Sen tietää Sinikin. Kevään tullen lumet sulavat pellolta, ja kun kasvukausi lähtee käyntiin, niin speltti alkaa myös kasvamaan kovaa vauhtia. Syväjuurisena viljelykasvina se saa hyvin ravinteita maasta, ja koska speltti kasvattaa todella pitkän korren, se pärjää muita rikkoja vastaan hyvin, ja kasvustot voivat olla luomussakin todella puhtaita. Myös speltin paksu akanakuori suojaa sitä erilaisilta tuholaisilta. Näistä syistä olemme todenneet, että speltti soveltuu luomuun äärimmäisen hyvin ja sen viljelykiertoon. Tässä isännän tietopommi tällä kertaa. Kiitos kun jaksoit kuunnella ja toivottavasti opit jotain uutta. Näkemisiin sitten seuraavaan kertaan. Hei hei!